kerro, missä me ollaan ja mitä täällä tapahtuu. Istutaan bussissa. Äsken just oltiin, saatiin ruususeremonian kanssa, tultiin tänne viimeiselle kentälle. Kuudes lentokenttä, missä laskeuduttiin vuorokauden sisällä. Tällä hetkellä ollaan myös poliisisaattuessa meidän määrän päällä. Katsotaan, mitä sen jälkeen tapahtuu. Snäkäri, lähettävää. Tosi terävää tää kivi kyllä. Mä näen kädet nahat ihan tohon. Kyllä tässä on kitkon kohdalla. En lasit tullu. Wolfereissakin lähtoo pysyä. Ei kun lämmätä vaan käsi sit vaan mäkeä. Nähdään puulla, pojat! Siistiin. Aika kuumottavaa kuule. Miksiköhän mä en ottanu nyt kaikki kiiloi? Kummassa se on? Lauri, annat tilanneraportti. Tästä spedeillä. No niin. No. Missä me ollaan? Iranissa. Saat. Sä varmistat mua. Kato, tästä vai? Se on meidän stand. Okei, mä luulen. Älä vielä puro sitä. Pääsisikö täältä minnekään? Joo, mä menen tästä ylös. Joo! Tää on niin vitun terävää tääkin. Mitä? Saa niinku oikein kivusta voimaa, kun puristat kovempaa, niin sattuu vaan kovempaa. Kasvillisuudet ja kivellisyydet. Kivottaa. Ah.
Nyt ymmärrän, mistä puhuit. Varpaat tänne alle ja sit vetää tästä. Sulla on tossa kulmasta kuitenkin ihan hyvä varpaspaikka. Joo. Tää on ihan hemmetin hieno kimpeilys. Aika vaarallista vaan. On suhteellista. Ihan hyvä teki, että simulina muuten tätä. Tää on hienoo! Tää on hieno pätkä! Jonssoni, tossa on sun oikeessa halkeamassa, niin siinä on käärme. Et tuu mieluummin täältä vasenta. Siellä ei oo käärmät. Niin, sit mentäis. Oisko mitään tissipaari? Ai mistä sais kans kaljaa? No, mistä? Sä oot ihan kiinni. Kuoks nyt? Joo. Jonni!
Voi lopettaa! Haluatko jatkaa siitä suoraan? Näyttääks kiivelyt sieltä? Joo, minne päin? Siis tonne vasemmalle. Okei, okay, tuolla on sahan. Ei siis toki. Saaks siihen standin? Täällä on jotain pitoneja kans. Jep. Siistii pätkää! Ei vittu, siinä se on! Mutta tänään on tultu 800 metriä ylös. Vittu näkki mökkiä! Ai joo. Mitäs jos vietettäis yö kuitenkin tää? Oi idea. Mitä sä oot suorahan näet tänä iltana? Onko sun sukat kaiden? Mä vaihdan tänä aamuna uudet sukat hei. Et, no, ei. Varttas. Tulevaisuudessa varmaan semmoisen kameran, mitkä tallentaa myöskin noin hajut. Voi ottaa teihin. On täällä Iranissa hyvä ollut semmoinen kamera. Sä oot muuten vähän kasvoista palannut. Joo. Sulla on palannut noin kiipeilykyn verran. Rämmien pari. Se on kyllä. Mä en näytä pähkinöitä. Kohta voi tätä nukkua, kun on syönyt hyvää illallista. Jep. Näyttäkää myös pisse tosi hyvin. Mutta pähkinöitä? Joo, oikeesti. Mä pystyn sanoa, mä oon joku vinegaari. Aina niitä. Tai huulakuuta armoa, kun näitä suussa. Täytyy koittaa osua silloin. Siis ainoat sipsit, mitä pystyy syömään Suomessa, on semmosia vinegaarsipsejä. Mustaa mukana. Tämä on parhaiten sitruusaa, Akku. Joo, ja hyödyttäminen. Missä on tota niin... Missä on erikseen? Täällä on tämmöstä. Kyllä pisti ihan virrat päälle tää rotko tässä päivän ekana pitsenä. Joo, tällainen aamuavaus. Tällä ei alkaisi joka päivä. Joutuisi käymään esimerkiksi vessassa tällainen, tällaisen rotkon kautta.
sen jälkeen, että on nukkunut yön tommosella vanerilla. Oli hyvä. Hei! Ne ehkä vähän helpommin teillä. Joo, ei ollut niin epävarmaa. Siinä oli kitkaakin ehkä enempi. Ehkä. Tai semmos pientä röpelöä tarpeeksi koko ajan. Tossa on niin yksi jatko vielä. Missä sen sait? Täytyy vähän erikseen laittaa. Mistä nyt mennään edes?